Kolmosonne. Tämähän oli meitä. Eikö kolme ei tarvitsisi miettiä, että selittää, mitä tapahtuu sitten, kun tulee kuvaa esitellä. Kolme, joo. Se ei liuku. Niin saa pois sitä. Joo. Menee huomattavasti nopeammin kuin tuo. Niin saa varmaan kun lisenssin tästä putken puhistamisesta. Selvä homma. Mikä on Jossun ohjelma? Sekoitat sokeripalaa tällaiseen kädenlämpöiseen. Onnistuiko? Kyllä, tämä on mahtava koe. Ja tässä ei mennä kuin pari minuuttia. Ei edes sitä. Ja se on samasta tilasta toimelle. No niin, mikäs vielä ottaa sokeria? Näytätkö se työ? Jos hankitaan sikiinä, niin kyllä sikiinä aina kuolee. Ville, mitä te teette? Tässä erotetaan rautaa hiekasta. Kato vähän niinku sun viikset. Eli magneetin avulla saadaan erottaa. Aika hienosti. Eikö niin? Onko mä nyt otettu jostain puulaatikosta? Joo, hyvä. Tuliko siihen nääkin? Okei, otetaanko me soppaa?